Älä tapas sitä. Mä tässä suuhun. Noniin, nyt sitten äkkiä. Otatko sä vaikka video? Joo. Otatko sä video? Noniin, hyvä. Noniin. Mä tiiä. Hyvä. Kerralla vaan. Otat sen kerran, se vaan kirpasee. Kerran se kirpasee, noniin. Nyt syöt sen. Noniin. Tiiä. Noniin. Äkkiä nyt se vielä, äkkiä nyt! Äkkiä se lyö syömään. Nyt taat sen suun äkkiä. Hei, mä en tiedä pystyks mä syömään. Pystyt, äkkiä nyt. Noniin, siinä on äkkiä. muusiakin, syöt sen. Noniin, äkkiä, noniin. Mä otan tätäkin. Et ota. Ota. Eikö se on ihan Syöt hyvä? nyt. Siinä on vaan pelkkää kalapuikkoa. Siinä on pelkkää kalapuikkoa, syö nyt se. Älä kato sitä yhtään. Laita suun vaan. Silmät kiinni. Tuskin sä edes maistat, että siinä on Suun se tippuu. Se tippuu suuhun. Voi. Jaa. Mistä